Veskurova, Halkia, Hayward, Prokopek, Williams, Tereshkova, Richards, Stambolova, Thiam. Tässäkin päästään ilman ongelmia liikkeelle, vaikka näytti hieman siltä, että Fani Halkia aika nopeasti lähti liikkeelle. Tämä reagoi pysyn laukaukseen ainakin paljon nopeammin kuin hänen vierellään juosseet Veskurova ja Hayward. Ja tällä hetkellä Halkia vetää suunnilleen samaa vauhtia kuin Novlin Williams ja Sanja Richards. Katsotaan sitten missä vaiheessa Richards päättää, että tämä juoksu ratkaistaan normaali tavalla. Ainakin vielä tullaan melko tasoissa tämän viimeisen kaarteen läpi. No kyllä siinä Richardsilla on sellainen 3-4 metrin etumatka. Ei siitä nyt sen suuremmasta ole kysymys. Ja loppusuoralla se on kasvanut jo 4-5 metrin. Ja Sanja Richards juoksee kerrassaan ylivoimaiseen voittoon. Stambolova tulee lopun hyvin ja ohittaa Novlin Williamsin. Ottaa kakkospaikan. Williams kolmas, 48-70. Se on uusi oma henkilökohtainen ennätys. Se on hurjan kova tulos. Sillä kiirataan jo kaikkien aikojen listallakin huomattavasti korkeammalle, vaikka tietysti vielä on matkaa tämän matkan aivan hirmutuloksiin, mutta kyllä Sanja Richards nyt on mennyt huimin harppauksin tälläkin kaudella eteenpäin. Tämän kauden paras kohenee yli 3 sekunnin kymmenyksellä ja oma ennätys 22 sadasosalla, ja nyt se kirjataan siis 48-70.